Milloin olet viimeksi pysähtynyt pohtimaan, että mihin sun tavat ja rutiinit on sua johtamassa? Viekö ne kohti sitä suuntaa, johon elämässä haluat todellisuudessa kulkea? Vai saako ne sut junnaamaan paikallaan elämässä sellaisena kuin se tällä hetkellä on? Vai pahimmassa tapauksessa sabotoitko itseäsi niillä sun tavoilla ja rutiineilla ja joudut koko ajan vaan kauemmaksi siitä suunnasta, jossa oikeasti haluaisit olla? Tässä on muutama kysymys, jolla voi oikein hyvin pohtia vähän sitä, että mihin suuntaan elämä on ajautumassa, jos et sitä aktiivisesti ole pohtinut. Ja sitten kannattaa muistaa, että mitä ikinä ne sun tavat ja rutiinit tällä hetkellä on, niin nekin on tavallaan ajan saatossa sellaisiksi muokkautuneet, alkaneet jostakin. Ja sulla on täys mahdollisuus ja valinnanvapaus ruveta rakentaa toisenlaisia tapoja ja rutiineja, jotka ehkä vois sitten palvella paremmin. Ei tähän hätää muuta.